Tässä jaksossa Heidi ja Elixir kokeilevat kuntosalien uutuutta, eli TRX-harjoittelua. On se ihanaa tää treenaaminen. Mutta ennen kuin kiinnitetään Heidi takaisin niihin TRX-remmeihin, niin palataan ensin tunti taaksepäin ja alku lämmittää. Tänään meillä oli Heidin kanssa lämmittelysessio tuossa juoksumatoilla, eli käveltiin siinä ripeästi ja otettiin semmoinen kunnon lämpö sit sitä kautta. Kello on kuitenkin jo sen verran, että mä oon syönyt aamupuuron, olisikohan sitten joku 3 tuntia. Okei. Okay. Vähän semmoinen, niin kuin tiedätkö, vetänyt 9 minuuttia kävelyä, niin semmoinen niin kuin, ei oikein. Rupee vähän hyydyttää. Eikä, hei, come on, nytte! Tiedätkö mitä me tehdään? No. Stoppia. Emergency stop. Nyt me lähdetään hakemaan sulle pieni välipala tuolta. Okay. Heidillä oli jäänyt vähän ravintopuoli vähäiselle, eli siitä oli jo monta tuntia, kun hän oli syönyt viimeksi. Se on aika tavallista, että ihmiset tulee salille kiireessä ja ei ole syönyt pitkään aikaa ja on energiat alhaalla. Ja sen takia useasti treenin teho jää huonommaksi. Siihen sitten oli vähän puututtava ja lämmittelyt pistettiin poikki ja mentiin hakemaan vähän välipalaa. Täällä on vaihtoehtoja. Mä luulen, että me otetaan tätä. Tää on tosi hyvä. Tässä on nimittäin vitamiineja, proteiinia, mineraaleja. Tää on tosi hyvä niin kuin energiajuoma nimenomaan vähän ennen reeniä. Siitä saa niin kuin hyvää energiaa nopeasti. Ja lisäksi siinä on hyvä yhdistelmä proteiiniä, vitamiineja ja kivennäisaineita, joita kaikki treenaajat tarvitsee. Evokea voi käyttää aika monella tapaa, mutta se on ennen kaikkea hyvä käytettäväksi ennen urheilua tai ennen kuntosalille menoa. Että siitä saa hyvää lisäenergiaa juuri ennen treeniä. Tai sitten se voi käyttää esimerkiksi valmistavana välipalana ennen kuin menee urheilemaan. Moni urheilija käyttää tai kuntoilija myös tätä niin kuin ennen aamutreenejä, jos tykkää aamutreenejä.